Morjens, murmeli. Ei siinä kauaa mennyt, kun me vaihdettiin uudet sylinterit ja kannet ja kaikki. Perkele ja vehkeet rullaa ja laulaa. Rock. Hyvin rokkaa. Vielä on vähän asennusrasvaa. Hyvin käy tyhjää. Helvetin hienosti. Ei muuta kuin ei kannata masentua pienistä takaiskuista. Ne on tehty selvitettäväksi. Nyt täytyy mennä ostaa S-Marketista kanankoipia ja lähteä niitä saatana lämmittelemään. Tuli tällainen pieni video tässä nyt, että taas toimii vehkeet. Lähetään kauppahan. Se on moro.